Miten mä aloittaisin nää video? Oliko se moi vai moikka? Moi. Nyt mä ajattelin siis kuvata tällaisen videon kuin I'm back. Ja myös tässä videossa mä ajattelin nopeasti tehdä Power of Makeupin. Juu. Mutta mä ajattelin siis, että mä niinku jatkaisin sittenkin tubettamista, vaikka mä sanoin, että mä en enää ikinä tee. Mutta mä vasta äsken tajusin, että ihan sama, että sen kun kiusaa, koska mä oikeesti haluan tehdä tänne YouTube-videoita. Joten sovitaanko, että unohdetaan se lopetusvideo vaikka. Joten niin nyt on siis heinäkuu, mä olin vähän aikaa sitten leirillä ja mä täytin toukokuussa 11. Semmoset pienet pikaset tiedot. Ja mulla ei ollutkaan kesäkuussa sitä silmäleikkausta, se on vasta elokuussa, mutta ei nyt mennä siihen. Vaan nytten tehdään tää Power of Makeup ja kiitos teille tilaajille. Ja huomenna mä teen ehkä My Dayn. Mutta eiköhän mennä tähän videoon. Eli siis, nyt ekana mä näytin kuinka paljon mulle meikkei, ja mä meikkasin oikean puolen. Nyt mä laitan tommosta juttua, toi on lumenen oma meikki, ja mä nyt näytin minkä puolen mä meikkaan. Ja mä laitan tommosta vähän sinivihreän väristä, niinku semmoista, joka auttaa tavallaan niinku punaisuuteen. Tai se ei auta, mutta se peittää punaisuuden. Mutta mulla ei oikein auta, koska mulla on aika punaiset noi silmäallukset. Niin se ei oikein auttanut. Siinä mä laitan tuota vaaleanpunasta. Se on kai tarkoitettu niinku highlighteriin. Highlighter, en mä tiedä. Mutta mulla toi highlighter ei oikein toimi, koska se ei kimalla niin paljon. Joten mä jätin sitä aika paljon näkyviin. Sitten mä laitoin vähän puhelinta lähemmäksi ja sitten mä otin kulmageelin, onko? Toi on myös lumenen. Ja juu. Mä yritin vähän tarkentaa. Ja mun kulmakynä tai mikä ikinä onkaan, niin se oli mennyt hukkaan, niin mä en voinut piirtää niinku, tavallaan niinku värittää mun kulmia. Niin mä olin vähän sad. Ei, mutta siis oikeesti mä ärsytti. Sitten mä laitan toi väärinpäin, mutta mä laitan tommoset, onks toikin lumena, ei kun toi on essensen, en mä tiedä. Niin mä laitan semmoista kultaista sävyä. Yleensä mä en meikkaa silleen niin paljon, mutta mä päätin, että nyt videon kunniaksi voisin vähän laittaa sitä kultasta. Ja mä en oikein nähnyt mitään siitä peilistä, kun se oli tosi likainen. Sitten mä olin vaan silleen, hei. Ja mun ilmeet on aina niin hyvät. Ja sitten mä vaan laitoin sitä. Sitten mä laitan ripsiväriä. Toikin on essensen. En mä tiedä mitä sanotaan. Mutta kummiskin. Mä laitoin sitä aika paljon. Ja juu, mulla on aika monta ripsiväriä, niin mä palikoin niistä ton. Ja mitäköhän seuraavaksi mä laitoin? Mun mielestä mä laitoin seuraavaksi huulikieltoa. Toi on myös essensen. Ja sitten mä laitoin huulirasvaa, koska mä en halua, että se kiiltää niin paljon. Ja muistakaa vaan puolikkaalle huulelle huulikieltoa. Ja sori muuten taustaäänet, koska TV on päällä, niin se kuuluu taustaa niin nyt, kun mä äänitän tätä juttua. Ja sitten me harjataan vielä hiukset toisessa puolesta, että näyttäisi hienolta. No ei, mutta kummiskin. Eli tässä ei huomattavasti näy niin isoa eroa, mutta jos nyt katsoo ihan tarkasti. Olisikohan mulla mitään vihkoa? No. Ehkä nyt tää on tosi hieno penaali. Että jos katsoo nyt näin. Ja sitten näin. Että kyllä tässä pikkusta eroa kyllä huomaa. Ja sillään. Mutta siis kiitos teille tilaajille, kun te vielä tilaatte mua. Ja sillään. Mutta nyt teen taas tässä. Huomenna mä teen sitten My Dayn. Varmaan julkaisen se vasta 10.7.
ja silleen. Ja jos joku ei tiennyt, mutta siis mä aloitin jalkapallon, niin mulla maanantain harkat aina. Niin maanantaisin aina en voi kuota. Ainakin harvoin, koska niin. Mutta kiitos, kun katsoit tämän videon. Somet sä löydät alhaalta. Se olisi moi moi!